Heippa hei ja tervetuloa kanavalle. Nyt olisi vuorossa taas jälleen kerran Personal Rings -planerointia kitillä, jonka minä olen tehnyt. Nämä kuvat on Unsplash, joku ja joku, mutta ne on laitettu siihen postaukseen, joka löytyy PLF:stä, eli siis Planner Lovers Finlandista. Tämä on siellä ilmaiseksi ladattavissa ja mä huomaan, että mä oon unohtanut leikata tosta yhden suikaleen, mutta sen mä hoidan sitten, kun mä kuvaan, tai siis täyttelen tätä viikkoa. Niin tosiaan mä oon siellä nyt 2 kittiä jakanut, ja sinne on tulossa ihan, siis voi olla, että se on tullut jo ennen kuin tää video tulee, niin sinne on tulossa 3. kitti, ja mä aion vielä ehkä pari joulukittiäkin laittaa sinne tulemaan, koska niitä on kiva tehdä. Mutta siis tosiaan, tää on yhteensä A4. Tää kitti, tää on todella tämmönen basic. Tässä on ainoastaan se pohja. Sä lisät tähän itse kaiken ylimääräisen, mitä sä koet, että sä tarvit sun viikkoihin. Ikonit, ukkelit, foilit, kaikki muut tommoset. Tää on ainoastaan se pohja. Ja kanavalla on se aikaisempi kitti, vähän kuin rullailee noita videoita taaksepäin, niin se näkyy siellä, mutta siis 8 fullboxia ja päivien peittotarrat. Sitten on tämmösiä label-suikaleita ja otsikkosuikaleita, ja sitten on 1/3 bokseja, 8 kappaletta, ja sitten 4 kappaletta puolibokseja, ja sitten alavasi on täyspitkä, jos mietitte HP:tä tai EC:tä, niin siellä on se 4 boksia siellä toisella sivulla, niin nämä on molemmat sen mittaisia, jotta jos sä käytät vaikka personalia 2 sivulla, niin kuin mä käytän, niin sun on mahdollista saada se riittämään sitten nätisti molemmille aukeamille. Sitten on tämmöisiä pieniä leijerointibokseja, koska mä tykkään niistä hirveästi, ja sitten mä aina liitän sen kitin nimen, en mä tiedä, onko näillä oikeasti mitään nimiä, mutta siis kun siellä on se yksi ylimääräinen boksi, niin sillä piti keksiä jotain, niin mä liitän siihen aina sen kitin nimen. Tämän kitin nimi on Sweater Weather, koska villapaidat, siis mä rakastan villapaitoja. Villapaitakeli on, se on se niinku mun turvallisin keli. Mä pystyn verhoutumaan niihin kaikkiin ihaniin villapaitoihin ja nauttimaan niistä. Niin niitä on nyt. Mä en löytänyt semmoista kittiä mistään kaupasta, mikä olisi ollut näin täynnä villapaitaa. Siis kaikissa kuvissa on villapaitaa. Tuollakin näkyy, vaikka se ei ihan hirveän hyvin näy, mutta siellä on villapaitaa siellä alla tai tuolla takana. Niin mut joo, tällä lähdetään nyt tekemään, ja jos sä haluat tän kitin, niin Planner Lovers Finland -ryhmästä löytyy tämä kitti. Ihan siis, tämä ei maksa mitään, tämä on ihan vain minun silkkaa iloa, kun minä saan näitä kittiä tehdä ja ihmiset innostuu niistä. Mutta tällä lähdetään nyt tekemään ja hypätään Voiskan puolelle. Heippa vaan ja kivaa sunnuntaita. Tässä tosiaan nyt ollaan Voiskan puolella ja ruvetaan laittamaan noita tarroja paikoilleen. Aloitetaan alavaseista tietenkin, koska ja tällä kertaa mä päätin, että mä en käyttää koko kitin, joka ikisen tarran, ja näin tapahtui, ja tästä tuli tosi täys, siis ihan tosi täys. Tää on tosi runsas, tää A4, niin kuin tarrojen puolesta, että jos tykkää väljemmästä, niin tästä riittää varmasti 2 viikolle, vaikka noita päivien peittotarjoja ei olekaan kuin 1 viikolle. Mutta mä laitoin ton molemmat noista alavaseista tonne alas, koska mä ajattelin, että et eipä sillä, että meillä ei hirveästi ole tällä viikolla mitään actioneita, että kun on aika hiljainen viikko tulossa, niin mä en hirveästi tarvitse tilaa. Ja mulla kuitenkin oli noita bokseja tuossa ihan reilusti, niin sai sitten varmasti kyllä saan merkattua kaikki tarvittavat asiat sinne ylös. Ja tuossa alkuklipissä mä mainitsin siitä kitistä, mikä mahdollisesti saattaa olla jo siellä ryhmässä. No ei se oo, mä varmaan huomenna sen laitan julkiseksi, jos mä muistan. Voi olla, että en muista, mutta mä yritän muistaa. Se on tehty noilla Papershirein Facebook-freebieillä, niin mä tulen jakamaan sen myös hänen ryhmässään. Mutta tuossa kitissä tosiaan on noita tommoset suikaleet, missä on tuommoista neulekuvioa, niin ne mä laitoin tonne, koska ne otsikkosuikaleiksi on tarkoitettu, niin mä laitoin ne otsikkosuikaleiksi. Ja taustaäänet saattaa olla melko, niitä saattaa olla aika paljon. Meillä on 3 lapsista hyvin riehakkaalla tuulella, ja yksi lapsista tekee keittiössä ruokaa, niin siitä totta kai tulee sitten meteliä, mutta älkää siitä välittäkö. Se kuuluu elämään, ja se kuuluu minun elämään varsinkin, koska niitä lapsia tosiaan on kevyet 4 kappaletta. Mutta siis tosiaan,
otsikkosuikaleita mä laitoin tonne, noi neulekuvioiset ja sitten päivien peittotarrat. Mä en tiedä, minkä takia noi ei tulostunut ihan kunnolla. Mä en tiedä, onko ne tulostunut kenelläkään muulla ihan kunnolla, mutta toi fontin toi viimeinen suikale jäi vähän siihen, jäi tämmönen pieni valkoinen, 2 millin valkoinen kohta. En tiedä miksi. Sivusuikaleeseen mä joudun kaivamaan stasheista tollasen viikkolistan. Obviously, koska sitä ei tässä ole. Toi on joku vissin Harriet Wright Designin joku ikivanha jämä. Ja siihen oli tosi vaaleilla printattu ne päiväkirjaimet. Niin mä sitten vaan kynällä tein ne, en nyt parhaani mukaan, mutta sillä tavalla, että ne näyttää tolta. Ja sitten 2 trackeria meni sinne jostain, mistä kitin jämistä jäänyt stasheihin. Ja sitten se 8 fullboxi meni sinne, mä joudun vähän sitä lyhentämään, koska se ei oikein mahtunut tonne, kun mulla oli niin paksut alavasit. Mutta se ei haittaa, se ei haittaa. Ja tossa kitissä tosiaan kaikki muodot on neliöitä, paitsi toi kahvikuppi, että jos sen haluaa leikata, niin sen voi leikata. Mutta siis mun ajatus on tässä kitissä ollut se, että tämä on mahdollisimman helppo leikata. Ihan kaikki noi boksien reunat ei kohtaa, että varmaan jossain vaiheessa mä tuun vähän säätämään sitä, että kun mä leikkelin, niin mä huomasin, että jos tää olisi ollut 2 milliä tai 3 milliä tossa suunnassa, ja sitten se olisi ollut vähän isommat välit tossa, niin sitten ei olisi tarttunut liikaa tällaista viivotinta siinä, mutta ei se haittaa. Mä päätin yhdistää tähän ihan vähän hopeafoilia, varmaan siinä vaiheessa, kun mä ikonit vielä lykkään, niin mä lykkään vielä ihan vähän lisää hopeafoilia, koska mun mielestä ne sopi tähän kittiin tosi hyvin tää foili. Toi tiistaina oleva kurpitsanaama, mikäli, niin se on Sadie Stickersiltä, niin kuin myös toi sydän viivajuttu, se on Sadie Stickersiltä, ja sitten toi tähtijuttu, mikä on tuossa keskiviikon, se nyt on tuolla mun käden alla, mutta näkyi tuossa äsken, niin se on The Giving Girl kaupasta, ja tosiaan tää on Halloween viikko, ei ole yhtään Halloweenin mainen tämä viikko, mutta ei sen tarvi ollakaan, koska me ei juhlita silleen Halloweenia, niin kuin että mä olen yhden pussin karkkia ostaa jollain Halloween teemalla, lapset on kyllä avannut sen pussin jo, ja koulussa lapsilla on Halloween bileet perjantaina, sinne saa pukeutua, ei liian pelottavasti kuulemma oli eskarilaiselta tullut pyyntö. No, katsotaan. Mä tykkään tehdä semmosia verisiä naamoja mun pojille. Tai sit yksi, mitä mä oon tehnyt 2-3 kertaa, niin on jokeri, koska se on niin helppo. Mutta katsotaan, mitä tänä vuonna. Ainakin veristä naamaa on toivottu. Tollasen Sadie Stickersin kurpitsanaaman mä laitoin tohon perjantaille just sen takia, että mä saan sitten merkattua sen, että lapsilla on ne Halloween bileet. Ne onneksi menee sillä, että 2 menee 8.30, 1 menee 9.15 ja sitten menee 10.15, niin mulla on hyvin porrastetusti aikaa siinä sitten maskeerata noita poikia ja nappulaa aamulla, ettei kaikki tuu siihen yhteen rytäkään niin kuin viime vuonna, että kaikki meni muistaakseni 8.30 kouluun. se oli vähän tiukka se kolmen lapsen maskeeraaminen, mutta tällaista se on. Pitää herätä aikaisin. Jos teillä on jotain kivejä Halloween perinteitä, niin jakakaa ihmeessä niitä. Mä mielelläni luen. Meillä ei tosiaan Halloweenia juhlita. Mä en oikein siitä pidä. Mä vähän mietin, että me voitais katsoa se Nightmare Before Christmas. Se vähän kiinnostaisi mua, mutta mä en oikein tiedä sitä, että onko se liian pelottava tuolle 6-vuotiaalle, että olisiko se sitten ehkä vähän isompien kanssa. En tiedä, täytyy katsoa. Mutta nyt ollaan jo onneksi viikonlopun kohdilla. Multa rupeaa loppumaan happi, kun mä puhun niin paljon. Sinne mä laitoin, tosiaan on tupoksia, mulla ei ole vielä mitään hajua, että mitä me viikonloppuna tehdään, mutta jotakin kivaa varmasti yritetään keksiä. Ja sunnuntaina meillä on sitten joulun aloitus. Mä päätän laittamaan joulukuusen, ja pojat sanoivat, että ne haluaa niiden huoneeseen joulukuusen, ja minit sanoivat, että ne haluaa niiden huoneeseen joulukuusen, ja meille tulee makkarin joulukuusen, ja meillä on joulun aloituspäivä, tehdään pipareita ja joulutortteja ja kuumaa kaakaata ja kaikkea kivaa. Mutta tässä tosiaan koko viikko, ja siellä tosiaan ihan vähän sitä hopefoilia, ihan vähän mä tuun lisäämään sitä vielä sitten. Ja tässä tosiaan molemmat arkit tyhjänä, siellä jäi ainoastaan se kitin nimi käyttämättä, koska mihin mä sen olisin laittanut. Mutta kiitos seurasta, me nähdään taas. Heippa!